Ari Lahtinen, lopullinen sijoitus täällä Liettuan turnauksessa oli sitten 13, mutta pelit näytti silti ihan hyvältä. Joo, siis se oli just tää klisee juttu, oli tiukka alkusarja ja sieltä tuli ensin kirvelevä 2-1 tappio Ollille ja sitten toinen kirvelevä 2-1 tappio Puolan Knaasille, ja vaikka sen jälkeen voitin kaikki pelit 2-0, niin se nosti tien pystyyn ja sen jälkeen kun jouduin sinne siellä 13-16, niin hävisin enää yhden erän, että loppujen lopuksi turnauksessa 2 pelitappiota, mutta sijoitus 13, että sanotaan näin, että jos ei tästä nälkä kasva MM-kisoja varten, niin mistä? Varmasti kasvaa. Mikä oli sulla mielenkiintoisin peli omalta osalta? No, mä en päässyt niin paljon noita huippuja vastaan pelaamaan, mutta nytten toinen voitto jo Adrianista tänä vuonna, niin hän on kuitenkin hitsi hyvä pelaaja ja kova vasta kumppani ollut vuosien saatossa, niin toinen voitto putkeen, niin erittäin hyvää siltä kautta näyttää niin MM-kisoja varten. Loistavaa. Tsemppiä sullekin valmistautumiseen Kiitos. viimeisiin viikkoihin.